No niin, eli tänään olisi tarkoituksena availla tää uuden DT:n sylinteri, koska tässä kävi semmonen pikku juttu, että tää koko DT upposiaan, niin siellä voi olla aika paljon vettä, kun tää upposi koko homma. Meillä meni kone jumiin, eli todennäköisesti sulla on kampikammio ihan täynnä vettä. Ja näin, eiköhän aloiteta vaan purkamaan. Käy No niin, ja sitten kaadettais meidän putki. Eiks tää ihan tervettä täältä? Ei vittu. No, sieltä tuli putkasta vedet, laittaa se tuohon. No niin, tästä tuli pikkasia teknisiä ongelmia, pihitkin jää vittu kiinni tuohon suuppaan. Anna pasara. Pasara korjaa kaiken, muistakaa asialainen tallilla. Joo, tosiaan niin siellä on vähän sylinterissä jälkeä tähän kameraan nyt näy, mutta nyt otetaan tosta näytä vähän sieltä. No, siellä on tollaista pientä, tuntuu sormellakin nuo, niin sieltä tuntuu sormella. Ei me tästä nyt aleta mitään rahaa tähän käyttämään, niin otetaan toi tonninen tosta ja sillä vähän hinkataan toi sylinteriä tuolta. Niin, eikä sitä ihan hyvää tuu, niin katsellaan sitten kohta taas niin niin. Tosi hyvä kuljettelee noin, niin sieltä tulee hyvää tulee sieltä. Jotkut sanoivat, että sivukkaan lukaa laittaa, mutta en tiedä, luettiin foorumilta, niin jotkut sanoivat, että pystyy tekemään, mutta me nyt uskottiin, että ei tällä sylinterillä niin väliä, että todistetaan sitten myyttejä vääräksi, jos tää nyt tästä johtuu, niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Nousiskas. Näin. Kuvahan tuleeko sieltä alakerrasta mitään? Näin. Kerpaa meni puuttelemaan. Kerätään ne siitä. Sitten näin nostatte pyörän oikeaoppisesti pystyyn tästä. Näin. Kato. Noin. Jees. Sitten kun ootte kaatunut ja ajanut sen järveen. Oi vittu! No se vitun vaihe päällä. Noniin, ja siitä tolleen hyvä helvetin. Mä en tiedä miten hyvin tää näkyy tässä GoProlla, mut no meillä on männänrengas vähän joinkkelissa, mutta kyllä me toi samalla laitetaan, kun ne maksoi 30 uudet männänrenkat. Ei me sellaisia tähän aleta käyttämään, niin tolla samalla renkaalla vaan sisään sinne. Ja nyt on minkit hoonausjäljet sielläkin. Joo, eli tosiaan nyt laitetaan tätä. Älä näytä sitä merkkiä, kun ei oo maksettu mainos. Niin, laitetaan tällä laatuöljyllä tänne motulia, laitetaan tänne näin. Sinne vähän pyöritellään sitä sormella. Mulla on vähän hiekkaakin sormessa, mutta asennushiekat. Niin. Pitäisikö se vähän ottaa eri tosta? Laatu sehän liikkuu siellä. No niin. Pitäisikö vähän Katso, täällä on hiekkaa täällä alhaalla. Tuota brake leaderia. Ai vittu, se tuli itse. Mitä? Mitä se on se? No loppui kaikki. Olen alustamassa. Täällä vähän suojataan mäntä keräilystä. Oi vittu, nyt se meni ihan syvässä. No niin, nyt saatiin tää kasaan tästä. Näin ollaan menossa test rideaamaan. Tässä meni näin tunti, ehkä 2, jotain sinne päin, kun laitettiin. Ja nyt lähdetään test rideaamaan, että lähteekö tää käyntiin. Ja katsotaan sitten, jos lähtee. Tai ei, sitten ei katsota, mutta näin. Niin eiköhän mennään. No niin, ja taas käy ja toimii. Käy ja kukkuu. Vissi jostain vähän puolta, mutta hyvä, että se käy ja kukkuu.